Yo, my niggas. Yo, how is life? Pelataan vähän. Need for Madness, speedrun. Koko peli, yksi otto. Ja. Aika alkaa heti kun tässä alkaa. Joo, no niin nyt. Ei pausetusta menujen välillä, etc. Goddammit, no niin. Tässä näette miten alkaa. Se aloitetaan uudestaan. Se on kolme ensimmäistä tasoa. Jos me menee päin vittua, sit saa aloittaa. Tai siis kannattaa aloittaa uudestaan. Toista tunti, minkä mä äsken vedin, niin se on ainut tunti, mitä kannattaa koko pelissä tehdä periaatteessa. Jos vahingossa menee hyppyristä, niin sit kannattaa tehdä tätä joku perushyppi. Kuten tällainen. Mut se ei anna maks-pisteitä. Tää antaa maks-pisteitä. Oi, nyt ei mennyt hyvin. Joo. Jarruttaminen hidastaa, vaikka se olisi niinku drift niinku tässä. Sen takia kannattaa ottaa. Joo. Pause. Pyhinnänä. Hey, what's up? Chinese national movie. Koko pelistä periaatteessa, jos vaihdus menee hyppyristä, niin sit kannattaa tehdä tätä jo perus. Kuten tällä. No niin, jatketaan. Dupidupidu. Alussa on aina ongelma, että muut autot laukaisee taivaaseen, jos niihin vahingossa törmää. Jep. Hyppy, mikä epäonnistuu harvoin, jos sinä osaat tehdä, siinä pääsee eteenpäin. Se oli huono.
Oh shit. Oh, nice. Yo, yo. Nyt mennään missä muut autot on. Koska jossain pisteessä muut autot kyllä yrittää tappaa. Jota. Ei millään ja en kerkeä. Ei! Oh my god. Come on, come on, come on, come on. Yes! Nope, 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 nope. Noni, jo, tää on paha. Jos tää kusii, niin se on huono juttu. God damn it. Toi oli huono tossa spektiä temppu. Ei haittaa, ne on tässä taas. Nice. Vaikka ei pitäisi käyttää, niin me käytän välillä jarrua. Ah, come on. Miten mä nyt oikein onnistu? Tässä on 7. Tota, 7 kierrosta. Tässä on paljon aikaa mennä päin hemmettä. Nyt ne kaikki on mun perässä. Jos mä teen simppelin tempun, koska jos mä olisin kusinut sen tempun, niin sit mä olis varmaan tappanut. Juno, ne ei pysty enää käytännössä voittaa. Niinku kisaamalla kukaan. Jos mä en kusi oikein päästä. No, tää on jo toinen kierros, kun mä menen. Ykkösen eli tän. Oh, kato siitä, se oli takana. Oh, Oli. Nyt voi vaikka tallentaa mut sen tikut. Ha? Joo.
Ei tallentunut. Oh my god. Oh my god. Kiva. Joo. Kiva. Vitun kiva. Vittu! Just no niin, joo. Just tämän takia. Joo, ei mitään, vitun kiva. Joo. Kiva. Joo, pitää aloittaa vittu uudestaan. Vittu! Vittu meni fiilikset taas tähän, saatana. Voi vitun vittu. Vittu oli yksi parhaista ajoista, saatana. Nyt niin sanotusti vituttaa. Kyllä. Kato, nyt tempotkin vittu onnistuu. Tää on just tätä, joka vitun kerta. Tää aina vittu epäonnistuu ja sit on ihan jäätävä joke mode. Jesus Christ, wow, vittu. Oi.
Joo, vittu ärsyttää. God fucking damn it. Oh my god. Joo, joo. Hieno. Oh, come on, you penis, dick-ass, fuck-ass, dick-pick. Tässä on yksi mappi, mä muistan, se taitaa olla toi Confusion is an illusion. Taitaa olla se yksi mappi, mikä on jäätävä näyttävä. Eli kannat siihen kaatuu tää juoksu viimeistään. No ikinä päästä yhdellä elämään. Oh my god, yeah, wow. Yeah, yeah, that's the menu. Joo. Tää tulee kusin niin pahasti. Oh yes. Joo. Joo.
Microsoftissa. Jesus Christ, you actually care. Oh my God. Se meni hyvin. Yksi viton. Joo. Eli ensin pääsin niinku luokkaa puoliväliin. Luokkaa puoliväliin tätä mappia, joo. Sitten me kuolin. Ja nyt tää menee häpää vittua. Eli toisin sanoen mä hukkasin niinku X määrä minuutteja. Ja nyt mulla ei ole mitään mahdollisuutta enää pelastaa itseäni tästä. Eli toisin sanoen tää juoksu on kusittu. Mulla ei ole mitään syytä jatkaa. Jatketaan sitä juoksua.
Oh my god. Joo, no niin. Mä eikä kuolla tärä. Holy shit. Kolme minuuttia aikaa mennä neljä. Ei, viisi kierrosta. Joo. Joo, se meni hyvin. Nyt joku tulee persestä ja... Oh wow, kato, I am wasted. Noniin, tää vitun stream loppu tähän, vittu perkele.